pian tänne päin vaan. Sitten kun menee viimeiseen esteen, niin pääset heti tonne. Siinä on hevonen varsin. No, mun mielestä vois mennä, mutta sit se pitää tulla hyvässä vauhdissa. Se on toi 7. Niin. Sun pitää tehdä niin, että sä ratsastat seinän kautta, otat voltin ja tuut sitten. Mitä kautta? Tuolta seinän kautta. Se näkee ton auton. Nyt sä voit mennä sisään.